Morjesta vaan kaikille. Se on Herra Koivuniemi Ifasta, terve. Rekvisiittaa päällä. Nyt olisi ajatuksena tuon kauniin rumpusetin toisen resokalvon vaihto ja virittely samaan ääneen kuin tuo toinenkin. Katsotaan miten homma toimii. Turhat romut sivu ensin. Siirretään vähän lähemmäs, niin näkyy paremmin. Sitten otetaan juuri tullut hieno uusi kalvo. Mittaillaan samaan paikkaan kuin toinenkin. Jep, keskellä noita. Se on varmaan hyvä siinä. Edellään tämmöiseen sormikireyteen tässä ensin. No, ai niin. Niinhän sieltä unohtui se pehmuste, mikä sinne piti laittaa. Ei kun auki. Liian innokkaana taas. Ja täällähän on vanhasta sovitepala, mikä siitä leikattiin, niin tästä otetaan vaan saman verran, niin pitäisi olla ihan priima. Painosanalla pitäisi. Siitä sitten vaan nipsuttelemaan. Tää on tarkkaa hommaa. Ettei mene liikaa vinuun. Meinaa tulla hiki. Lähdetään toisesta päästä vastaan. Noin. Nyt se on leikattu. Sitten se sijoitetaan tänne bassorumun sisälle. Noin. Tämähän on kuin olisi Illu ja Yrpä askartelemassa. Ja uusi yritys. Täältä muuten löytyy tämmönen kaunistus tohon. Laitettavaksi niin kuin tuossa toisessakin näkyy. Taidan laittaa kyllä vasta kun on saanut tää ensin tähän ruuvailtua. Ja taas uudelleen ruuvaillaan sormikireyteen nää ensin. Se hyvä puoli tässä on, että kun on kaksi kättä, niin tää käy melkein niin kuin tuplasti nopeammin. Noin, sit voidaan sormin kiertää tätä. Tällä kivasti ristikkäin vähän kireemmälle näitä sormikireyteen. Noin. Johan siitä ääni kuuluu. Okei, se oli tommosessa kireydessä. Pistellään sitä vähän sitten tosta. Tommonen vartti kerrallaan vähän sinne päin ensin. Vielä ollaan hyvin löysällä. Tai ei me olla löysällä, mutta tää kalvo on. Tietysti tässäkin voisi olla kaksi avainta, niin saisi samalla sitten
käytettyä molempia käsiä, niin se kävisi tuplasti taas tämäkin nopeammin. Mutta ehkä meillä ei ole niin kiire. Joo, kyllä se tuntuisi olevan ihan hyvin siinä, niin voidaan kääntää se noin ensin tohon ja muistellaan täältä. Tuolta sen pitäisi kuulostaa vähän. Kiristellään. Kiristellään tätä lyöntikalvoakin ihan pikkasen, niin saadaan se vertailukelpoiseksi tuon toisen kanssa. Kuulostaa hyvin erilaiselta vielä. Se voi kyllä olla, että mä laitan tohon ton tarran ja koitan sitten ihan polkimien kanssa sitä soundia löytää. Pyyhkästään vähän. Tiedättekö muuten mitä? Eihän toi näyttäisi suoralta kuitenkaan, vaikka sen sitä piti olla. Joo, ei. No ei ongelma ole tämän näköinen. Pistettäisiin uudelleen irrottaen se jälleen. Ehkä mä jatkan videoa sitten, kun mä saan sen suoraan. Mahtokohan siinä edellisellä videolla näkyy, että mihin mä sen rumpuavaimeni laskin. Ei etene homma, ei. Haiskeluksi menee. Mutta hei, täällä on taas yksi hieno. Tadaa! Uusi punainen hieno kalvo toiseen 16-tuumaiseen lattiatomiin tuossa. Siihen se tulee laitettavaksi, niin siitä tulee samannäköinen kuin tuo. Kyllä. Sellainen siitä tehdään, mutta nyt se avain saisi kyllä löytyä, että pääsis hommassa eteenpäin. No, kyllähän se jostakin joskus taas vastaan tulee. Hommiakin tekisi, kun olisi työkalut. Jatketaan. Tos löytyy. Hehe. Oli se lähempänä kuin uskoinkaan. Mut nyt ei tarvii ottaa kokonaan auki. Tätä saa kierrettyä kyllä ilman täyttä auki ruuvaustakin. Kunhan tää on tämmöisessä sopivasti löysä. Noin, sit se pitäisi kiertyä kyllä. Ja kiertyyhän se. Katsotaan, noin on suorassa ja otetaan tuolta mitta toisesta, että se tulee samaan kulmaan. Vielä hiukan kierretään. Otetaan tarkastusmittaa jälleen. Vieläkin saa vähän kiertää. Toi toinen sitten, se ei kyllä taida olla toi toinenkaan ihan keskellä. Ei se oo sekään ihan keskellä. Noin, mutta nyt se on samassa kuin toi toinen, niin sehän on hyvä juttu se. Eli ei muuta kuin kiristelemään. Ja taas kiristellään molemmilta puolilta.
samanaikaisesti, niin saadaan semmonen kiva sormikireys molemmille puolille sopivasti. Suorassa nähden noihin toisiin jo vähän tonne päin ja vähän tonne ja näin. Ennen kuin aletaan enempiä kiristelemään, niin hyvä varmistua, että se on sinne päin. Mittaillaan taas tuolla vähän noita jalkoja. Ne on suht sama, kun nämä on samanlaiset pasarit, niin saa mittailtua tällä kivasti, että ne on yhtä pitkät jalat niissä ja ne on niinku ois sit vähän niinku samannäköisesti siinä. Tota jalkaa vähän pidemmäksi. Noin. Nyt noin säätöjalatkin pitäisi olla suht samoissa, niin katsotaan miltä se sitten näyttää ja kuulostelee. Onpa ne kyllä ihan eri kuuloset. No mutta ne on tää teipin aika. Sanokaa sitten, kun se on suorassa. Ei vielä, en mä oo vielä aloittanutkaan. No niin, me saatiin tänne, kuulkaas, lisää yleisöä. Aha. No niin, täällä on asennusvideo menossa. Sillä viisi. Ai että, tuli asennuskaljatkin. Loistavaa. No niin, nyt alkoi homma luistaa. Mä vien pois. Meinaatko, että tulee liian hyvä? Vaarana, että menee vähän vinoa. Aika jees meininki. Kyllä, hyvä. Katsos mitä mä sulle toin. Oi että! Nyt saadaan tännekin tommonen kananmuna sisälle. Kyllä on herkku. Ja täällä on se toinen setti tämmönen. No niin. Pitäisikö nääkin näyttää? Näytetään nyt, kun sille päälle satuttiin. Tommi mikkei, overhead ei lisää. Kelepaa. Kyllä nyt kelpaa. Ei ehkä ihan kaikkia 10 tomia laiteta, mutta... Yksi ainakin. Kattokaapa vaan, siihen se tarra menee. Onko se suorassa? On se. Lähes. No niin. Ai että. Enpä ois kuule itse tehnyt paremmin. Kyllä nyt kelpaa paukutella. Sitten mä asentelen ton takaisin tonne settiin, niin näette sitten miltä se siellä näyttää ja onko se sitten yhtään suorassa. Moro moro!